Tervetuloa Suomussalmelle. Nyt ollaan Säynäjäsuon Matalasuon luonnonsuojelualueella. Lähdetään kulkemaan tuota reittiä, joka on noin 8-10 kilometrin mittainen riippuen reittivalinnasta. Tervetuloa matkaan. Lähdetään liikkeelle täältä parkkipaikalta. Kävellään ensin 1,2 kilometriä tätä polkua, että päästään tuonne alueelle. Sitten reitin voi kiertää kummin päin vaan. Lähdetään kulkemaan suota pitkin. Tullaan tänne Syväjärven särkälle ja sitten laavulle. Ja sieltä sitten taas takaisin. Tästä pääsisi oikaisemaan myös oikopolkua pitkin, jolloin se reitti olisi vain se 8 kilometriä. Ensimmäiset suo-osuudet on takana. Aika märkä keli on, että melkein pitkoksille vesi tulee välillä, mutta ei se haittaa. Täällä välillä on tämmöisiä kivoja metsäkannaksia ja tuolla mun takana näkyy nyt se ensimmäinen tommonen opaste, mistä voi valita sitä kiertosuuntaa. Ja me lähdetään nyt myötäpäivään. Täällä on punaiset reittimerkinnät ja polku on tämmöinen mukava helppokulkunen. Tikkaleen nähti tuonne nakuttamaan. Kyllä täällä vielä syötäväksi saakka on marjoja. Ja tässä luonnonsuojelualueellahan tosiaan sai poimia marjoja ja sieniä. Nämä on kyllä niin vetisi, niitä ei voi enää ottaa, mutta nämä puolukat on hyviä. Täälläkin on paljon näitä kääpäkasvustoja ja sieniä ympäriinsä. Mikä siellä on? Onko hiiri? Hiirikö meni siellä? Se meni hirveän ykkösystä, meni siellä puuta pitkiä tänne. Ahaa. Mutta sä näit sen hiiren? Ai metsähiiri. Ei oteta hiirtä nyt. Tule. Syksyn värit on niin ihania. Suot on kyllä mun lempparipaikkoja. Toivottavasti kamera tekee näille väreille oikeutta. Ne on niin kirkkaat, ettei uskoisi tällaisia olevankaan. Tänään on aika syksyinen keli. Lämpötila oli aamulla 0 tietämillä. Ja nyt on siinä jotain 4-5 asteen paikkeilla. Tuolla suoalueella on sen verran vilposaa sitten, kun ei ole tuulen suojaa, että mullakin on kynsikkäät, niin meinas näpit palella. Mutta täällä metsässä sitten taas on jo ihan eri lämpötilat. Tai ehkä se vaan nousee tää lämpö sitten täällä kulkiessa.
höröttelee täällä äitiä. Kyllä. Juomatauko. No löytyyhän täältä vielä lehtiäkin puista. Tästä lähtee reitti Syväjärven särkälle. Ja tuolta puolelta taas pääsit sitten, jos haluais ohittaa tän 3 kilometrin lenkin. Siellä linnut varottelee. Kauhea hillapeto tulee täältä. Täällä rinteissä on aikoinaan poltettu tervaa. Ja täällä on vielä tommosia kuoppia ja painanteita näkyvissä. Nyt alkaa nousu tonne harjulle. Aika paljon kaatuneita puita täällä on. Nämä supathan on syntynyt sille, että manneriäätikön sulaessa siitä on irronnut lohkareita. Ja sitten ne on hautautunut tänne maa-aineksen sisään näihin harjuihin. Sitten ne on joskus sulanut ja siihen on tullut tämmöinen jäälohkareen kokoinen painauma. Eli aika isoja jäälohkareita täällä on ollut. Nyt ollaan täällä korkealla, harjun päällä. Hiukan näkyy horisonttia, mutta puut on kasvanut niin isoksi jo, että maisema vähän sinne taakse peittyy. Mutta hienoja nämä supat on, että kyllä tänne ehdottomasti kannattaa kivuta. Häntä on aika alhaalla. Me ollaan täällä tuulen yläpuolella ja hilla kyllä nyt haistaa jotakin. Se tässä koko ajan nuuskuttelee ja pysähtyy ja tuijottelee tonne metsään päin. Oisko siellä vaikka teeri? Välillä täytyy katsoa vähän eteenkin päin, kun no, aikamoisia ansoja matkalla. Nyt aletaan lähestyä laavaa. Ja vielä yksi harju. Ei oltukaan vielä siellä laavun kohdalla, vaikka niin jo hetken ajattelin.
Jaa, siinä tullaan järven rantaan sitten. No niin, nyt saavuttiin sitten Kodalle. Täällä onkin toinenkin rakennus, missä varmaan sitten voi olla. Kota on nyt varattu, niin ei mennäkään sinne. Me jäädään nyt tähän tekemään vähän ruokaa. Nyt alkaa ruoan laitto. Meillä on täällä tänään valkosipulitousteja avokadolla ja vuolukanalla, mustapippuria, hiukan ja suolaa mausteena. Sitten vielä jälkiruuaksi on omenakompottia tuommoisella rusinamyslillä. Aloitetaan tällä omenakompotin teolla. Laitetaan vissy vettä vähän sen sinne pussiin, se muhii siellä. Se kestää niin kauan, että se tulee hyväksi, niin annetaan sen vähän sen tekeytyä. No niin, sitten otetaan avokado esille. Otetaan kivi pois siitä. Ja vähän sen täältä. Tämä hedelmäliha. Noin. Laitetaan siihen vähän sen sitruunaa. Niin se ei pääse tummumaan. No. Sitten mennäänkin paistamaan vuolukana ja toastit tuonne paistinpannulle. Laitetaan valkosipulivoit tänne sulamaan. Saa olla ihan rutkasti voita tässä pannulla. Alkaa sulamaan mukavasti. Noin. Sitten saadaan laitettu meidän toastit sinne lämpenemään. Ne imasee hyvin tätä valkosipulia sieltä pois. Kolme mahtuu kerrallaan. Vähän vielä voita. Nyt näyttää hyvä. Sitten heitetään sinne vielä voita lisää. Laitetaan vähän kanaa. Nämähän on kypsiä nämä kanat, että näitä ei sinänsä tarvii mitenkään enää niin kuin kypsentää, riittää, että vähän lämmitä. Sillä välillä, kun nuo kanat tuossa muhii valkosipulivoissa, niin mä pistän tuohon vähän sen smetanaa leipien päälle.
Noin, nyt on smetanaa siellä. Sitten laitetaan vähän avokadoa, mikä on ollut sitruunassa muhimassa leivän päälle. Noin. Vielä viimeisen kaivata sieltä. Liraus vielä sitten sitruunaa siihen. Ja sitten me saadaan tuolta kanat vielä leivän päälle. Lämmintä kanaa vielä siihen. Ja valkosipulissa uitettua. No niin. Näyttää ihanalta. Mä laitan vielä yhden leivän tonne lämpenemään ja sitten jos haluaa, niin siihen leipään voi vielä sulattaa juustoa, jos haluaa, mutta mä en nyt näihin halun. Mä laitan ihan vaan juustoa tähän päälle vielä. Hyvää ruokahalua! Hyvä. Ota säkin. Tää on ollut kyllä tosi kiva reitti, tää Suomussalmen säynä ja suon reitti. Etenkin noi suppa-alueet oli mun mielestä semmoisia näkemisen arvoisia. Että jos tänne saakka tulee, niin kannattaa kyllä ehdottomasti kiertää se reitti ihan tuolta perältä asti. Nyt ollaan noin puolessa välissä ja maha on täynnä ja jatketaan tästä kohti tota säynä ja järveä ja sitä kautta sitten parkkipaikalle. Mutta hetki vielä lämmitellään tässä tulen äärellä. Kirjoitin vieraskirjaan. Se on aika harvinaista. En useinkaan sitä tee. Mutta nyt ei. Käydään nyt katsomassa, minkälainen kota on, kun siellä ei kai enää ole ketään. Tämän näköinen. Sitten on puuvaja ja rannalla vielä tulipaikka. Lähdetään kohta, kun tuli on sammunut. Tässä on vanhat ja uudet pitkokset vierekkäin. Nämä on ihan tukevat, mutta tosi liukkaat nyt. Muutaman kerran on jalka jo lipsahtanut vähän. Onneksi on kepit.
Ihanaa, että saatiin auringonpaistettakin. Värit oikein hehkuu. Tuuli vaan täällä humisee. Tuolla mun takanani on illan viimeiset auringonsäteet. Ollaan lähes parkkipaikalla. Kiitos, että olit mukana tälläkin reissulla. Nähdään taas. Heippa!